さあだな。Uma lauta! Sí, me
E uma lauda! Muda, né? Uma lauda. Mm-hmm.
puttana. Säkin kotiin. Vitu hullu. Jumalauta! Painu helvetti!
näiden minulle kelpaa. Kuten tahansa. En valikoi väärää. Valikoi minulle parhaa. Anna minulle lottovoitto. Lottovoitto rakkaus. Elämäni sai minun päivä, no mitä no, sinulle? Helvettiä! Onko minä ikinä kertonut minun painiurasta? Me vittu! Onpa hieno sormi. Haluatko, että minä näytän siltä vähän lihakirveä? Oi saatana! Tämänkertaisesta. Ah!